ole todellakaan mitään yritystä. Ja kaikki suomalaiset jaksaisi niinku vittu puoli tuntia miettiä rahaa, että hetkinen, miten se rahajärjestelmä toimii ja onko se nyt ok. Jos ne sen verran jaksaisi tehdä, niin ne toteaisi, että hetkinen, eihän tää ole yhtään ok. Ne tulisi kaikki porukalla. Henry Ford sanoi aikoinaan meidän rahajärjestelmästä, että tosi hyvä, että ihmiset ei ymmärrä sitä, koska jos ne ymmärtäisi, niin meillä tulisi vallankumous ennen huomisaamua. Se sanoi sen 100 vuotta sitten. Meillä on ihan kuin sama järjestelmä ollut sen viimeiset 100 vuotta. En mä tiedä, ei ihmisiä vaan kiinnosta, että miten se toimii. Vaikka me elettäisiin silleen orjuudessa, vaikka niin kaikki tää paska olisi suoraan seurausta siitä, että raha onkin velkaa eikä rahaa, niin en mä tiedä, kiinnostaako niitä edes muuttaa sitä. Vaikka se voisi muuttaa silleen, että siirretään rahat liikepankista sellaiseen kansanpankkiin, julkispankkiin. Ei tarvitsisi sen kummempaa vallankumousta tehdä. Luotais itse itsellemme rahaa, myönnettäisiin itse itsellemme luottoa, maksettaisiin itse itsellemme korkoa. Sen sijaan, että maksetaan, arva kelle me edes ollaan velkaa. Arvatkaa, kelle valtion velka on. Kelle Suomi on velkaa? Ehkä USAlle, ehkä Kiinalle. Ei todellakaan. 14 pankkia, 14 Wall Street-pankkia. Siellä on vittu JP Morganit ja kaikki muut paskapankit. Kaikki ihme Karibian, ihme huumerahastot siellä. Ja niiltä ne luo meille tyhjästä rahaa koko ajan. Tyhjästä. Ja me yritetään sillä velalla pyörittää taloutta ja yritetään koko ajan maksaa sitä entistä velkaa korkoinen takaisin. Mikä on mahdotonta. Jos ne niin katsoisi vähän matematiikkaa, niin se on mahdotonta. Täällä chatissa me eletään orjuudessa. Niin eletään. Niin, mutta siis niinku Eero Paasina sanoi, muistaa, kun pikkupoikana katsoin televisiosta jotain lähetystä, sanoi, että eihän orja halua vapaaksi, vaan orja haluaa isännäksi. Mutta siis tämän rahan suhteen se olisi sama asia. Jos meistä tulisi raha-isäntiä, niin meistä tulisi vapaita. Rahan kuuluisi olla meidän palvelija. Ei rahan kuuluisi mihin tarkoitukseen, niin meidän demokratiassa olisi jotain järkeä. Sitten me voitaisiin äänestää ihmisiä, joilla olisi jotain valtaa. Nyt me äänestetään vain ihmisiä, jotka päättää, että nostetaanko vai lasketaanko veroja ja silleen, mistä seuraavaksi leikataan, että selvitään maksuista pankeille. Mutta kukaan ei kyseenalaista tätä, että kasvu johtaa pelkkään velkaantumiseen, kasvu johtaa kuristumiseen. Ei niinku hyvinvoinnista ole tietoakaan. Niin kaikki johtuu just siitä, että tässä on niin kierro. Siis pankkitoiminta nykyisellään. Se on ensinnäkin pankkitoiminta nykyisellään. Se on ensinnäkin rahan väärännöstä, toiseksi se on petos ja kolmanneksi se on varkaus. Ja koko homma perustuu siihen. Ja sit se on vielä yhtä vittun koronkiskontaa. Et niissä kulttuureissa, mitkä on kestäneet, koronkiskonnasta on määrätty kuolemanrangaistus, kun ne on tajunneet, mitä siitä seuraa, jos sä päästät sellaisen voiman valloille. Ei se voi johtaa mihinkään muuhun kuin siihen, että kaikki raha kasaantuu sen luokse, kuka sitä korkoa kiskoo siitä rahasta. Mut nyt me on annettu niin jollekin ihme pankkiirien luokalle laillinen yksinoikeus luoda rahaa kaikille muille velaksi. Ja sit kuinka ollakaan, ollaan kaikki tosi pahasti veloissamme. Olisiko näillä kahdella asialla olla jotain yhteistä? Vai onko tää vaan sellainen hetkellinen ongelma, että otetaan vaan tarpeeksi lisää velkaa, niin kyllä me saadaan maksettua ne edelliset pois. Ei, mutta sitä ne yrittää oikeesti. Ja sitten ne vaatii, että elintaso lasketaan nollaan sitä mukaan, kun niitä ei pysty enää maksaa takaisin. Niin kuin nyt, vittu Kreikassa ne on tehneet just niin. Siinäkään ei kysy mistään muusta kuin keinottelusta. Goldman Sachs on siellä ollut niin sähläämässä ihan täysillä mukana. Ne on niin ihan sabotoineet Kreikan talouden. Luototusyhtiö muuttaa luokitusta ja saman tien vedetään 10 miljardia ulkomaista pääomaa pois maasta. Maasta tulee kerralla köyhää, saman tien tulee luottokriisi, saman tien on Euroopan keskuspankki ja myös meidän valtiovarainministeri Kataisen kusipää kuumottamassa Kreikkaa, että nyt Kreikan täytyy nostaa veroja ja leikata menoja. Nyt täytyy Kreikan pistää talous tasapainoon, vaikka se on ihan teoreettinen mahdottomuus saavuttaa jotain tasapainoa tällaisessa velkapohjaisessa rahajärjestelmässä. Ei siinä ole mistään muusta kysymys kuin Kreikan ryöstöstä. Nyt Kreikka menee konkurssiin, nyt sit siellä joku haalii kaiken haltuunsa ja sitten ne alkaa antaa taas lisää velkaa Kreikalle siitä hyvästä. Sama juttu on tehty kaikissa maailman köyhissä maissa. Maailmanpankki ja IMF, kaikki koko se porukka, joka niiden ympärillä häärii, ne on tehneet tämän kaikille maailman köyhille maille tähän mennessä. Nyt ne tekee sitä Yhdysvalloille ja nyt ne tekee sitä Euroopalle. Ihan samat tekniikat käytössä. Mut silleen, että jos nuo tyypit tuolla, olisiko ne joskus, tietäisikö ne näistä asioista mitä, olisiko ne silleen, katsoneet joskus jonkun dokkarin tai ei. Niillä asiantuntijat, jotka kertoo niille, että missä mennään. Siis tajuaako ne, miten lähellä euron romahtaminen on? Tekeekö ne jotain suunnitelmia sen varalta, että hetkinen, jos tulee hyperinflaatio eurolle nyt hyvin lähiaikoina, tekeekö ne jotain suunnitelmia? Onko niillä joku sellainen neuvonpito käynnissä suomalaisten yritysten kanssa, että miten toimitaan, jos euro romahtaa ja meidän valuuttajärjestelmä lakkaa toimimasta, niin miten toimitaan siinä tilanteessa? Vai vittu järjestelläänkö vaan sellaisia Titanikin kansituoleja, että ne on niin hyvässä järjestyksessä siinä vaiheessa, kun törmätään siihen jäävuoreen? Täällä haluttais sua äänestää jo.
No niin, no Tää äänestäkää. on se ongelma, että ihmiset sitten ajattelee, että kansanedustajat on niinku tuo parlamentti ja niinku se on aina ollut tuolla ja on niinku jollain tuolla se pitäisi unohtaa koko laitos. Siis ei se todellinen valta ole siellä. Todellinen valta on sillä, keillä on oikeus luoda rahaa meidän maailmassa. Mutta siis miettikää keskiaikaa, joka perustui siihen synnin käsitteen ympärillä. Että kaikki on synnissä, kaikkien lapsista kun synnyt, niin sun päähän aletaan niinku sitä istuttaa, että sä elät synnissä ja sä tarvit anteeksi annon. Niin siitä tulee sitten todellisuutta. Niin sit sulla on se pappien luokka, joka hallitsee sitä syntistä luokkaa. No mikä se papeille antaa sen vallan? Niin se, että ne voi antaa ne synnit anteeksi. Ja ne antaa ne synnit anteeksi, jos ne maksaa tarpeeksi tai muuten suostuu niiden valtaan. Niin se maailma pyörii synnin ympärillä. Nyt meidän maailma tänä päivänä pyörii raha ympärillä. Se on niinku se keskeinen käsite meidän maailmassa. Se on se, mikä meidän ajattelua ja elämää ohjaa. Niin kuinka ollakaan, meillä onkin tällainen pankkiiriluokka, jolla on oikeus luoda rahaa tyhjästä meille velaksi. Ja sitten meillä on kaikki muut ihmiset, ketkä on veloissa ja yrittää maksaa velkoja niille pankeille. Ja siinä ei niinku yhtään sinänsä enempää oikeudenmukaisuutta. Koska jos sä otat pankkilainan rakennetta tutkit, niin se raha, minkä pankki lainaa, syntyy tyhjästä. Et kelaa, että se pankki kirjoittaa sun tilille numeroita, ja sit sä käytät 20 vuotta sun elämästä siihen, että sä tuot ne numerot niinku tuplana sinne pankkiin. Kelaa sitä. Ja sit jos sä et siinä onnistu, niin kuin et voi onnistua, koska rahaa on aina olemassa liian vähän, niin pankki vie kaiken mitä sulla on. Ja kuinka ollakaan kaikki onkin päätynyt pankkien omistukseen tässä vuosisatojen mennessä. Se on niin kuin yllätys. Ja mistä lama aiheutuu? Siitä, että ei ole tarpeeksi rahaa. No mistä se aiheutuu? Että pankit ei lainaa tarpeeksi rahaa. No mitä lamasta aiheutuu? Se, että pankit saa itselleen lisää omaisuutta. Et se on tosi hyvä, että meillä jätetään se päätös, että onko meillä tarpeeksi rahaa vai ei. Niin se on tosi hyvä, että jätetään se päätös niiden ihmisten käsiin, ketkä hyötyy ihan vitusti siitä, että meillä ei ole tarpeeksi rahaa. Jos meillä olisi tarpeeksi rahaa, ei kukaan menisi koskaan konkurssiin. Mutta kun ei ole tarpeeksi rahaa, niin aina menee joko konkurssiin. Pankki saa aina lisää. Täällä halutaan sulle oma lähetys. Viety ajoin vaan. Ei siis menkää katsoa, googlatkaa talousdemokratiaa tai menkää Facebookiin. Meillä on se paljastetaan rahan valheryhmä siellä. Sinne me on kerätty näitä kaikkia tyyppejä maailmalta puhumaan näistä asioista. Eli siis talousdemokratia, jos googlaatte, sieltä löytyy paljon blogeja ja paljon näitä asioita mietitty siellä. Täällä kysytään sun sukunimeä. Iivarinen. Ville Iivarinen. Täällä puhutaan natural moneysta. Natural money. Joo. Ei luonnonrahasta varmaan. Siis kun rahaa, siinä olisi niin monta eri vaihtoehtoa. Vaihtotalous kunnia. Esimerkiksi Sveitsissä on ollut vaihtokauppa pyörittänyt sitä maata viimeiset 80 vuotta. Siellä kun oli viime kerran suuri lama iski Sveitsiin, niin Sveitsissä kaikki pieni paikalliset yrittäjät, ne kokoontui yhteen ja miettii, että hetkinen, nyt kellään ei ole rahaa, että mitäs me nyt tehdään. Että kaikki haluaa silti yhä tehdä duunia, kaikki haluaa niin kuin siellä jatkaa. Että miten me selvitään tästä ongelmasta, ettei ole rahaa. Niin sama ongelma, mikä meillä on tulossa kohta edessä. Niin ne päätti siirtyä vaihtokauppaan. Niin kun rahaa nykyisikään ei sitä edes olemassa. 2% sitä on olemassa. 98% rahasta on niin ihan vitun pelkkää kuvitelmaa. Niin, mutta se nykyisikään raha ei ole mitään muuta kuin sellainen velkojen kirjanpitojärjestelmä. Kukaan velkaa kellekin. Mutta kaikki se velka kasvaa korkoon, niin sen takia ollaan niin ihan pakotettuja niin talouskasvua ja siihen jatkuvaan kilpailuun ja luonnonraiskauksia ja kaikkea sen koron takia. Niin esimerkiksi tehdään niin kuin Sveitsissä tehtiin, että ne kokoontui yhteen, ne perusti sellaisen niin sanotun virpankin. Ja ne tekee ihan samalla tavalla, ne vaan pitää kirjaa siitä, että kuka on kuinka paljon velkaa kellekin. Ja niillä on kaikki omat pankkikortit, ne maksaa niissä mestoissa. Se on toiminut 80 vuotta. Ne on niin kuin pyörittänyt Sveitsiä ilman rahaa. Siinä on jotain 70 000 yritystä mukana. Ja esimerkiksi Sveitsissä pienyrittäminen on vallitseva yritysmuoto. Siinä missä kaikkialla muualla se on se megamarket, jolla se rahamiehet mättää sen rahansa käteen ja sitten se lähtee käyntiin.